Täällä meillä keskipohjalaiskunnat vaativat ministeri Mauri Pekkariselta tänään takuita sille, että alue säilyy jatkossakin korkeamman pohjoisen EU:n erityistukialueen vyöhykkeenä. Ministeri kertoi, että alueen sijoittaminen valtionhallinnossa etelään kielivähemmistön oikeuksien turvaamiseksi oli hänelle vastenmielinen päätös. Ministeri Mauri Pekkarinen saapui tänään Keski-Pohjanmaalle melkein epätoivottuna henkilönä. Pekkarinen joutui taipumaan ruotsinkielisen vähemmistön kielioikeuksien edessä ja sijoittamaan alueen valtionhallinnossa etelään, vaikka maakunta halusi liittyä pohjoiseen. Tämä ruotsinkielisyys painoi siihen suuntaan, että tämä hallinnollinen ratkaisu nyt sitten tehdään sinne etelään eikä pohjoiseen. Päätös oli teille kuitenkin vastenmielinen. Toimittaja on ihan oikeassa siinä. Pekkarinen oli siinä määrin näreissään, että ei suostunut puhumaan tiedotustilaisuudessa lainkaan ruotsia, mikä on alueella ennen kuulumatonta. Keskipohjalaiskunnat puolestaan vetosivat ministeriin, jotta hän antaisi takuut alueen säilymisestä EU:n pohjoisen tukialueen piirissä. Voitteko te tällaiset takuut antaa? No takuita en voi antaa, mutta pyrkimyksen siitä, että ja siihen, että näin todella meneteltäisiin ja tehtäisiin, sen todella voin antaa. Mikäli alue siirtyy läntiseen NUTS-tukialueeseen, suorat maataloustuet eivät muutu, mutta noin 100 miljoonan euron potti EU:n erilaisia aluekehitysrahoja häviää taivaan tuuliin. Tämä huolettaa rahakirstun vartioita. Tämänhetkiset ministerit ovat luvanneet, että Keski-Pohjanmaa pysyy pohjoisessa tukivyöhykkeessä. Kyllä, mutta että heidän valtakirja kestää huhtikuuhun 2011 saakka. Sen jälkeen kaikki on auki. No niin, sitä. Siihen pitää varautua. Tätä ratkaisua kuitenkaan eivät tee suomalaiset poliitikot, eivätkä virkamiehet, vaan EU. Juuri näin. Ja sen takia tässä jää semmoinen vahva vartiointitehtävä. Tukialueratkaisut tehdään vasta vuoden kahden kuluttua, mutta varmaa on, että vuosikausia jäytänyt suuntautumiskiista kielikysymyksineen jättää pahan särön myös hallitustyöskentelyyn. Helsingin Tammisalo.